Moro! Tänään päästään taas Mustang Georgia Offset-savustimen kimppuun ja valmistetaan sillä, mikä on monelle ehkä se savustamisen barbecue-kulttuurin pyhin asia, eli porsaan ripsit. Mun valinta on spare ribs, se on leikattu tuosta vatsan alapuolelta. Siinä on ehkä enemmän lihaa kuin muissa ripseissä. Käytetään niin sanottua 3-2-1 taktiikkaa. Eli ensin 3 tuntia noin 100 asteessa savustetaan, sen jälkeen 2 tuntia kääritään folioa, heitetään pieni liemi sinne sekaan. Viimeinen tunti 130-150 astetta ja glaseerataan koko ajan. Tänään käytetään myöskin tuon tulipesän kantahyödyksä tehdä ihan jäätävä korealainen barbecue-kastike. Mun löytyy tästä ohje siihen ja tää löytyy myöskin Mustangin nettisivuilta. Nyt aletaan hommi. Siinä on meidän ripsit nyt, 2 kappaletta, noin kilon ripsejä. Tää on ollut vuorokauden 5% suolaliemessä. Nyt mä käytän tämmöstä One for All rupia vielä näihin, vetä sitä pintaa. Sitten kun sinne on rupit heitetty niskaan, niin ripsit on valmiit siirrettäväksi tänne Georgia-uumeniin.